Nyt lähti video pyöri. Siinä on vähän gabugino. Tuommoista. Näin. Tuolla tehty. Sitten on tämmöistä uutuutta. Tämmönen jaffa. Vihreät kuulat. Tämmönen. On muuten taivaan hyvä. Taivaallisen hyvä. Kannattaa ehdottomasti maistaa näitä vihreitä kuulia. Osa tuolla jaffakeksessä kaikista parhaimmat. Uskokaa tai äläkä. Täällä on gabugino. Tämäkin on hyvä. Nami. Äkkiä menkää hakemaan kaupasta. Hyvä. Maailman parasta. Syökää tekin jaffakekseen, joka gabugino. Heippa.